Spotten Hallus. Ensimmäisellä tahdilla yksi kokonainen kierros. Kaksi, kolme, toinen kierros. Ja kaksi, kolme, kolmas kierros. Ja me kääntään tänne asti, kun me kääntään sinne close hip twistiin. Ja cha cha. Yksi. Täältä teen kaksi, kolme ja neljä. Yksi, kaksi. Varmaan ottaisin tässä kiinni. Näin sitten kaksi, kolme ja taata. Mennäänkö noin rauhallisesti, niin saa ne kierrokset ja kaikki? Mennään. Lähtee pari, täällä on mulla joissa pari tässä vaan. Ja sinne. Ja neljä, yksi. Spot, turn, neljä, yksi. Kaksi, kolme, neljä, stop. Onko kaikki oikeaan suuntaan? Hyvä. Kaksi, kolme, neljä, yksi. Ja kaksi, kolme, lukko, askel. Kaksi, kolme, neljä, yksi. Kaksi, kolme, neljä, yksi. Ja kaksi, kolme, riste, pöntä.